Hei, mun nimi on Teresa ja mä oon pianosoiton opettajana Keski-Pohjanmaan konservatoriolla. Piano on kerrassaan mahtava soitin. Sillä on niin laaja ääniala, että se soi melkein kuin kokonainen orkesteri. Ja sillä voi soittaa ihan kaikenlaista musiikkia. Tarvitaan vaan näppärät sormet. Seuraavaksi kuulette, kun Santeri soittaa alun kappaleesta Pieni valkoinen aasi. Thank you.